Oikein hyvää alkuviikkoa. Tepsillä on edessä 3 ottelun viikko. Ensin huomenna pelataan CHL:n erittäin ratkaiseva pudotuspeli Helsingissä. Sitten torstaina ja lauantaina ollaankin täällä kotoisessa Gatorade Centerissä. Lauantai on Fightback-matsi ja annetaanpa toki sankarille eli Pekka Hyysalolle puheenvuoro. Pekka Hyysalo, Fightback-matsi 15. päivää lokakuuta. Mitä silloin on luvassa lauantai-iltana? No, mä toivon, että on luvassa 3 pistettä Turkuun ja erittäin tiukka ja hyvä matsi. Turku vastaan Helsinki ilta silloin. Miksi turkulaisten pitäisi tulla silloin lauantaina 15. päivä hallille? No, totta kai sen takia, että täällä on tunnelma ihan maaginen ja sitten se matsi on tosi hyvä matsi muutakin kuin pelkästään jäällä. Voi kannattaa Fightbackia, joka tekee kohtuu arvokasta työtä. Ja tulkaa nauttimaan meidän kanssa. Kannattaa ehdottomasti muistaa, että tämän viikon torstaina ja lauantain kotiottelut kuuluvat tuohon TPS:n Oktoberfest-lipputpakettitarjoukseen. Eli kannattaa kerätä 3-4-5 kaveria tai se perhe kasaan ja tulla tänne Gatorade Centerille Tepsin kotimatsiin. Nimittäin yksi lippu tuolloin maksaa vain 10 €. Mutta hei, tänään julkaistiin Jonne Virtasen huikean 4 vuoden jatkosoppari, joten eiköhän pistetä saman tien herra ääneen. Jonne Virtanen. Tänään julkistetaan nyt sitten se, että löyt nimesi alle peräti 4-vuotisen sopimukseen kasvattajaseurasi kanssa. Millaiset fiilikset tästä nyt, kun neuvottelut saatiin maaliin ja nimet on paperissa? No hyvät fiilikset tietenkin, että se oli tavoite saada tänne jatkosopimus ja nyt sen sain. Ja siinä on sitä pysyvyyttä, että vaikka moni ei sitä niin ajattele, niin kyllä tässä ollaan kuitenkin ihmisiäkin, että mullakin on pienet muksut ja kaikki, niin se tuo pysyvyyttä heillekin, ettei tarvitse reissata koko ajan. Ja niin kuin sanoit, niin kasvattaja, seura ja kotikaupunki, mikä sitten hienompaa. 4-vuotinen pituus vaan on nykypäivänä vähän, no niin, harvinainen ylipäätään, että noin pitkään lappua kerralla. Mutta oliko sinulla tavoitteenakin nimenomaan, että nyt sitoutua pitemmäksi aikaa? No oli joo, että pääsi silloin viime vuonna, kun lähdettiin tähän uuteen juttuun, niin rakentaa perustaa, niin pääsi olemaan mukaan heti siihen. Ja nyt halusit olla näkemässä, että kuinka pitkä tätä saadaan vietyä. Ja sitten toisena puolena just se, että saa pysyvyyttä perheellekin, niin mä näin meidän sitten taas muksuilla parhaana paikkana kasvaa ja isovanhemmat on lähellä kaikki, niin silläkin kantiat niin erittäin hyvä. Että ei, niin kuin sanoin, ei voi muuta kuin olla onnellinen. Hypätään sitten vähän kaakolon puoleisiin asioihin, eli nyt aika mukavaksi venynyt voittoputki, napsahti sitten poikki Hämeenlinnassa. Millainen peli siellä oikein oli? No ei me oikein päästy parhaimpaan, ei se nyt mikään vastustajatonta vastustaja, kredittivastustajakin oli hyvä, mutta ei päästy ihan parhaimpaan. Ja silloin kun vastustaja pelaa noin hyvin, niin ei se riitä. Tiistaina sitten CHL:ssä mitellään jatkopaikasta. Helsingissä lähdetään siitä, että peli on 1-1 ja 3 erää edessä ainakin. Millaiset asetelmat on ensimmäinen peli nyt antaa tälle toiselle osalle? Mäkään molemmat halusivat se ekan peli unohtaa, että se oli aika huono peli. Mutta sinänsä hyvä, että ei tarvitse laskeskella maaleja eikä mitään. Että se päästään pelaamaan ihan niin kuin oikein jääkiekko-ottelun voitosta pelata. Niin se tuo mun mielestä on hyvä asia. Teillä on tässä mukava dramankaari nousee näissä IFK-ottelussa. Teillä rakentuu tämmöinen trilogia, joka huipentuu sitten lauantaina täällä kotiyleisön edessä. Niin uskoiko sä, että tiistaina haetaan jo pikkasen asetelmiin sitä varten? No en mä tiedä muutaman pelin, mutta kyllähän noi back-to-backit on ollut niin kuin saman joukkojen vastaan ihan hyvin tuossa viime kausinakin. Et kyllä mä oon tykännyt siinä. Kyllä siinä vähän enemmän tulee semmoista, mutta sitten tässä on pari eri sarjaakin tässä. Et nyt ensin toi CHL, mistä on tavoitteena mennä jatkoon ja sitten mietitään vasta sitä toista peliä sen jälkeen. No otetaan toi huominen peli nyt totta kai käsittelyyn, eli Joni Virtanen, millaista peliä sä odotat? No varmaan Helsingissä, mäkin olen saanut vähän vaikeampi vaihe siinä, niin saanut peli kuntoon, niin varmaan aika vauhdikas tulee, että täytyy kyllä olla paremmin, pelata parasta peliä, jos haluaa voittaa. Tuo lauantain kotiottelu on myös alumniottelu, nimittäin kello 14.00 täällä Gatorade Centerissä pelataan TPS:n alumnijoukkue vastaan IFK:n alumnijoukkueottelu. Ovet aukeaa poikkeuksellisesti kello 13.45, jolloin myös aukeaa lipun myynti ja sisäänkäynti on tuolta lipputoimiston kautta. Ja tuohon alumniotteluun pääsee illan ottelulipulla tai sitten TPS-kausikortilla.
joten kannattaa ehdottomasti tulla tsekkaamaan. Ja kotisivulta löytyy tämänhetkiset kokoonpanot. IFK:lla on vielä vähän lisättävää sinne, mutta aikamoiset legendat on tulossa. Hei, nähdään torstaina ja lauantaina täällä Gatorade Centerissä. Toivottavasti täällä silloin ei kuulu mikään remppa, mutta nähdään kuitenkin. Moi moi!